Kamppailetko stressin, ahdistuksen tai itsekritiikin kanssa? Oletko ymmärtäväinen muita kohtaan, samalla ollen itsesi kovin arvostelija? Toivotko, että voisit olla ystävällisempi ja lämminhenkisempi itseäsi kohtaan, mutta et tiedä miten? Näihin haasteisiin löytyy tärkeä vastaine ja apu, ja sitä kutsutaan itsemyötätunnoksi. Käytännössä itsemyötätunto tarkoittaa, että kohtelisit itseäsi kuin toista, kenestä välität, erityisesti vaikeina hetkinä. Ja yli 4000 tieteellistä tutkimusta ja monien ihmisten itsemyötätuntotarinat kertovat meille, että kun olet myötätuntoisempi itsellesi, niin koet vähemmän henkistä kärsimystä, kuten vähemmän alakuloa, stressiä, ahdistusta. Koet enemmän miellyttäviä kokemuksia, kuten enemmän iloa ja henkistä sinnikkyyttä. Ja olet todennäköisesti myös aktiivisempi toimija. Itkuttelet vähemmän ja kannustat itseäsi eteenpäin rakentavammalla otteella. Tämä verkkokurssi on kattava 6 viikon kokonaisuus itsemyötätunnosta, jossa tutustut keskeiseen tietoon, näkökulmiin ja käytännön harjoituksiin, joiden avulla voit olla myötätuntoisempi ja ystävällisempi itsellesi. Kurssin aikana opit muun muassa, mitä itsemyötätunto on, erilaisia tapoja harjoitella itsemyötätuntoa, saat käytännön välineitä haastaviin hetkiin ja myös näkökulmia siitä, miten voit ohjata itseäsi rakentavammin ja kannustavammin. Kurssin tarkoitus on auttaa sinua saamaan sujuvasti kiinni itsemyötätunnosta omassa arjessasi, kun sitä eniten kaipaat ja tarvitset. Olen monen ihmisen kohdalla nähnyt, miten itsemyötätunto voi muuttaa elämän kulkua toivotumpaan suuntaan. Uskon, että se voisi olla hyödyksi myös sinulle. Jos tämä kuulosti sellaiselta, mitä kaipaisit, niin anna itsellesi mahdollisuus ja liity mukaan kurssille.